Moro kaikille taas Loppe Racing. Ja tänään mä esittelen mun auto. Ja kansis sitten menkää tilaa tuo PV Racing. Se on tän kanava toinen. Juu. Me tehtiin äsken video. Joo. Ja tässä on, Tässä on mun sierre, sitten on se. Niin tässä on tällä 1.8 moottori. Tietääkseni 1.8. Joo, tässä on Puola johto ei saada käynnistysvideo eikä vaan akkus virtaa. Ja sitten täällä on uusi remmi tulee sisälle. Ei toinen. Ja täällä on pari muntikkaa, täällä on rockia ja vähän Sitten on IS-ratti. Joo, tää on IS:n sisustalla. Ja sitten täällä on MDX:n sarjat. Joo, ja hieno vaihe käppi, joka näyttää ihan perseeltä. Ei enempää, ettei lähde mainostulosta. Ja hyvä käkkäri. On muuten niin pirun hyvää, vaihtaa ihan pirun hyvin. Vaikka vitoselle niitä ei saanut. Ja avaimet löytyy. Lukkaavain löytyy. Kumin pinnan tällainen millä pystyy mittaa. Tää on hyvä merkki tää. Joo. Meneekö oikein avain sisään? Ei mene. Katsotaan vaikka niin ei oo akku. Ei oo. Ei ole akkua jäljellä. Ja mankka tähän tulee. Pitäis muuten katsoa johtoi. Sitten oli vielä. On tänään vähän kaupasta näitä. Ja maksaa vähän turhia osia pois. Elikkä niinku esimerkiksi tämä tästä. On niin ruma. Ja kun tää ratti laahaa tosi niin piusti. Tässä on melkein kaikki esittelyt, mutta perältä vielä. Joo, takapenkillä. Tosiaan täällä on pakoputken pää. Ja meiltä poikkesputki. Joo, poikkesputki tässä on. Tuolla on tankki, mutta sitä ei vaan näy niinku siellä. Joo, ei pysty näyttämään. Täällä on 30 kiloa vanteita. Niin, että Joo, ja tuolla on reikä. Itse asiassa mä peitän. Me tehdään erinäinen video tästä nyt sitten, kun me ollaan saatu tää paketti, niin tähän ton Jessen auton videon. Ja menkää tilaa Sierra Racing. joo. Jimi. Sano koska lopetat. No niin, se olisi sitten moi moi!